KVM-castin live-spesiaalissa ollaan nyt saatu materiaalia kasaan tosta ainoasta yleisölle tehdystä keikasta. Kiitoksia vaan Nikolle, joka muuten by the way toimi myöskin autokuskina itse artistille tuolla kyseisellä retkellä. Ja onneksi löytyi vielä videoklipit sitten Nikolta tuolta jonkinlaisesta pilvistäässistä. Mutta tää oli erikoinen keikka kyllä. Sitä ei oikein osannut niinku itse arvatakaan, että minkälainen homma siitä sitten kehkeytyy. Ja siellähän oli tietysti tuollaista iltapäivää kun elettiin, niin siellähän oli saatana lapsiakin paikalla, ja jonka toki tajusin vasta siinä vaiheessa, kun sinne marssin sitten sinne estradille. Intronauhan olin tehnyt toki itse, mutta olin pyytänyt siihen Pitkäjärven Antilta sitten hänen hienon puhe- ja lauluäänensä takia niin hivenen avustusta. Olin kirjoittanut spiikit valmiiksi, jotka Antti mulle sitten kotona äänitti ja lähetteli. Ja Terminaattorin tunnari soi luonnollisestikin taustalla, kun marssin sitten lavalle. Ja Antti horisi näitä meikäläisen pyytämiä asioita siihen päälle. Ja kyllä siinä näin vuosien jälkeenkin, kun itsekin kattelee, niin pystyy laittaa sillain nimen alle, että joillakin se taito esiintymiseen on ja toisilla sitä ei sitten taas niinkään ole, että sopii tehdä perässä. Kuunnella skuutteria. Polvottais pahuutta. Niin kuin vanhaan hyvään aikaan. Saatana kepit tippu. Jota katselin viereiseen pöytiin. Saa vilkaiset itseäsi peiliin. Pikimusta naama tuijottaa takaisin. Toivot, että joku huomaisi sinutkin. Yeah. Pöydässäsi ei oo yhtään ystävää. Ei. Jokin tietää sun tuhkimotarjas nimeltään. Ennen taivas oli avoinna sinullekin. Kunnes vapaa sormi tavoitti karkuriin. Ja elämä on helppoa silloin kun on joku, josta pitääkin. Ei tarvitse mennä nukkumaan ikkeäksi itseensä unelmiin. Ja elämä on päivästä päivään vieraiden pilkkaa sinullekin. Päivästä päivään levoton tuhkimo tekee itsestä marttyyrin. Down, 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 down. Pakko mennä vähän henkeä. Down, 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 down. Down, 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 down.
Äiti tanssii kasellin askelin. Mulla yllä on syntinen strappari. Sai sen Arskalta jouluna lahjaksi. Tämä elintaso kyrpää kirvelee. Diesel lemahtaa asiat kun yskäisee. Anna minulle armahduksesi. Ole minulle Rafaelin enkeli. Lapset vetävät omeisi sormilippuja salkoihin. Kuka laittaisi niille edes kengät pieniin jalkoihin? Viime yö veti routa tämän maan ja se maa on käärmeitä mustanaan. Ja, heittäpä pysynkää mukana. Ha. Subuteksillalta sain. Ja kirkkäjä ja pajasittain. Yksi hyppäs ja laskeutui. Se lensi halki taivaan ja asfaltti paskautui. Silloin esitin kysymyksen. Kuka keksi narkkauksen? Subuteksillalta näin. Luottotietoni lilluvan merelle päin. Ikäväni pintaan sai. Ja okin kirkoille karaneet oikskokin linnoista kai. Silloin esitin kysymyksen. Kuka keksi narkkauksen? Vittu! Saatana potpurilla sisään, nippusi tässä ulos. Woo! Hei, veitsi, kyllä. Tää on vähän synkkää, kun te ootte kaikki sen sivussa. Mä näen pelkästään Suortin ja pari muuta tuttua, jotka kuvaa. Arska, tuus kääntää näitä vehkeitä. Hei. Käännä tää setti tonne päin. Tässä välissä mä haluan kiittää kaikki paikalle tulleita. Tää on mulle suuri kunnia päästä esiin tällaisiin mölkkykisoihin. Vaikka SM-arvo nyt on pelkästään vain SM-arvo. Meikäläinen on enemmän niinku sellainen niinku universumin mestaruusmiehiä. Käännetään tota kanssa, että sieltä kaikki kuulee. Kyllä. Hyvä. Et se ei vähän huonosti. Sen sanat on tuossa. Ja sen mä esitän teille nyt. Pitäkää hatuistanne kiinni, täältä mä tulen. Täysiä! Näytäis mä sellaiset jätkät, että mä vetän sen jotenkin niinku vittu vaivosta. Kädet saatana, kädet! Miehistä parhaat käy matkaamme pää. Nälkäiset veet laivaa melkein rikkaa. Kaaremaa jäi kauastaan. Ystävyys, toivo ja veljeys. Vasta ei paiskataan. Via Dolorosa. Kärsimys tehtiin. Miehistä parhaat. Liikaa lupasin. Oi Jumala, kuinka osaat voisis saada takaisin sateenkaaremaan. Jäi kauasta on uudemmat särkyä.
kärsimysten työ. Meitsi! Ja mä kuulin, että täällä pitää antaa nimikirjoituksia ja poseerata ja hymyillä. Tulkaa nyt edes vittu jokukaan. No tämähän nyt ei ole ihan liikaa. Joo, kyllä mä teille sen tarjoin, mä tarkoitan, että se oli ihan liikaa, että tuutte siihen vaatimaan. Sen lisäksi mä epäilen, että te ette ollenkaan nyt tiedä, mitä te kysytte. Ootakaa, mutta mun heikompaa kättä vähän verryttelee. Tää on yllättävän raskasta pistää tällainen 1-2. Vaikka toki huomaatte, että kehoni on hyvin muodostunut ja äärimmäisen voimakas, huippuunsa viritetty taistelutuote. Niin on tää nyt silti saatana raskasta. Mä en ymmärrä, miten se santapukki, kun sellainen linnunluihen apassi, niin jaksaa takoa ihan kyrpänä pitkin iltaa. Mut mitäs muuta? Onks teillä ollut niinku kiva ilta? Ja päivä. Jaa, mitä näitä nyt oli? Kuka voitti? Suomi! Suomi voitti! Kerrankin! No niin, tää on sit lyhyt ja rivakka. Veitsi panostaa tähän. Koettakaa tekin panostaa tähän ensin. Sen verran. Että voitte sanoa sit kotona puolisolle, että ootte yrittänyt panostaa. Minäkin yritän kyllä kertoa hänelle sitten kotona. Missä ne fanikuvat otetaan? Tuolla teuraskuvat, missä ymmärkäätään. Uskomaton KVM! Aivan mieletön. Tämä oli herran jäähyväiskeikka. Paitsi korvanappiini tuli juuri tilannetieto. Vain 2 kalaa tilasi juuri herran keikalle. Kilpisjärvellä nähdään 2019